Perussuomalaisten 3. varapuheenjohtaja Sebastian Tynkkynen on erotettu puolueesta. Perussuomalaisten puoluehallitus teki tuon päätöksen perjantai-iltana ja siitä tiedotettiin sähköpostitse Tynkkyselle eilen sunnuntaina. Tynkkynen on paraikaa Islannissa, missä kello ei ole vielä aamu 5, mutta tavoitimme miehen. Oikein hyvää huomenta, Sebastian. Hyvää huomenta, Niina. Kuka tällaisen viestin sinulle toimitti? Olet kommentoinut, että keskusteluyhteys puolueen johtoon on ollut heikko, niin minkälaista oli tämä kommunikointi eron tiimoilta? No, tämä kommunikointi oli jotain ihan käsittämätöntä, että itse olen ollut tällä työmatkalla tekemässä perussuomalaista politiikkaa ja 3 päivää sitten jo minut erotettiin puolueesta, mutta mä en tiennyt sitä yhtään mitään, että olen ajautunut puolueen ulkopuolelle. Eli toisin sanoen pelkällä sähköpostiviestillä kuitattiin tämä asia puoluesihteerin toimesta, mutta mitään puhelinsoittoa tai tämmöistä järkevämpää yhteydenottoa puolueen puheenjohtajalta tai puoluesihteeriltä ei ole tapahtunut. Ja tämä on niin kuin aika hälyttävä tämä tilanne perussuomalaisissa, millä tavalla toimitaan, että tämä on niin kuin kestämätöntä suoraan sanottuna. Eli puoluesihteeri laittoi asiasta viestiä. Onko minkäänlaista tukea tai kommunikointia otettu muutoin puolueen sisältä? Onko sinun oltu yhteydessä? Siis tukea on tullut ihan valtavan paljon nyt tällä hetkellä tuolta puolueen sisältä, että siellä on aika paljon tämmöisiä puheenvuoroja, missä puhutaan siitä, että sitä demokraattista päätöstä, mikä tehtiin pari kuukautta sitten, että valittiin puolueen varapuheenjohtajaksi selvillä luvuilla, niin sitä on loukattu rajulla tavalla ja ihmiset on niin kuin vaikea ymmärtää, että miten puoluehallitus uskaltaa mennä astumaan sen puoluekokouksen mandaatin yli. Ja tämä on aika historiallinen päätös, mitä nyt on niin tapahtunut, että myöskin puoluekentässä laajemminkin ihmiset ihmettelee sitä, että miten tämmöinen olisi mahdollista, että miten puoluehallitus uskaltaa tehdä tämmöisen asian. Mutta ilmeisesti demokratia on heille tällä hetkellä aivan liikaa. Tälle erolle potkuille on myös syy. Perussuomalaisten johto kertoo, että julkaisit ilman lupaa nimilistan. Ja tämä nimilista siis koski sitä, joka antoi tukensa tälle yhteiskokoukselle, jota vaadit. Ja tämä yhteiskokous oli määrä kutsua koolle pohtimaan sitä, että voivatko perussuomalaiset jatkaa hallituksessa. Mitä mieltä olet tästä eron syystä? Kyseessähän on ihan puhtaasti poliittinen ajojahti. Siitähän tässä on pelkästään kyse, että tuo vetoomus, minkä pystyi allekirjoittamaan, niin se oli netissä avoimesti ja sinne pystyi itse täyttämään niitä tietoja, mitä itse halusi antaa. Ja meidän näkökulmasta oli vaan äärimmäisen tärkeää, että se on sillä tavalla läpinäkyvä, että jos joku toinen olisi mennyt sitten lisäämään nimeen, joka oikeasti ei alun perin kirjoittanut tätä vetoomusta, niin silloin tämä henkilö pystyisi näkemään ja pystyisi korjaamaan ja kertomaan meille, että hän ei oikeasti olisikaan listalla. Ja näin se pystyttäisiin ottamaan sitä pois ennen kuin annetaan lista puoluehallituksille. Minun mielestä on aivan täysin kestämätöntä, että siellä listalla saattaa sitten löytyä nimiä, jotka ei pääse korjaamaan koko asiaa. Eli toisin sanoen on ihan välttämätöntä niin kuin läpinäkyvyyden kannalta, että se pystytään niin kuin näkemään. Ja tämä on ihan puhtaasti poliittinen ajojahti. Meillä on myöskin siis ihan poliitikoita, niin kuin vaikka Jussi Halla-aho, joka on siis jopa ihan tuomittu jostain niin kuin asiasta, mutta siitä huolimatta hän on aivan selvästi puolueessa ja jopa eurovaaliehdokkaana ja muuta. Että tässä kohtaa ei ole vielä tapahtunut yhtään mitään, mutta siitä huolimatta jo potkitaan pois. Eli se kertoo teille varmaan aika paljon. Jossitellaan vähän, jos tuo yhteiskokous olisi järjestetty ja siellä olisi päätetty, että jatketaan hallituksessa tällä politiikalla, mitä nykyisin tehdään, niin olisitko ollut valmis hyväksymään sen? No, tällä politiikallahan on käytännössä niin kuin mahdotonta jatkaa meidän kentän toimesta, että kukaan ei halua myöntää enää yhtään uutta tukipakettia, koska niitä ollaan vastustettu niin pitkään. Eli tuossa yhteiskokouksessa, mitä olisi tapahtunut, niin siellä oltaisiin löyty selkeät ehdot sille, eli evästetty meidän puolueen toimijoita hallituksessa, että esimerkiksi vaikka Kreikan 4. tukipakettia, mikä nyt on tulossa, että sitä ei voida myöntää. Eli tämä olisi ollut siis se, mitä olisi tapahtunut yhteiskokouksessa. Vielä tähän loppuun aivan lyhyesti, niin kun ollaan hallituksessa, silloin ei voida ajaa pelkästään oman puolueen asiaa, sillä hallituksessa on useampia puolueita. Onko tämä kuitenkin sellainen seikka, että sen perussuomalaiset sinä mukaan lukien olet sisäistänyt? Olet aivan oikeassa. Sen on meistä jokainen ymmärtänyt. Sitä varten on tämä hallitusohjelma, missä jokainen on joutunut tekemään kompromisseja ja tulee toisiaan vastaan. Mutta kun nyt on kyse siitä, että hallitusohjelma on raakasti rikottu, että siellä lukee, että hallitus pyrkii palauttamaan no bailout-säännön uskottavuuden. Ja oikeastaan tuolta säännöltä on kyllä mennyt täysin uskottavuus tämän 3. tukipaketin myötä, joka myönnettiin maksukyvyttömässä tilassa Kreikalle.